the ground shaker. Puhutaan vähän negatiivisista ihmisistä. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta tähän sosiaaliseen mediaan kautta, no ei se nyt mun mielestä enää ole sosiaalinen media, että se alkaa olemaan jo media, koska kaikki nämä tiedotusvälineet ja tämmöiset toimittajat ottaa suoraan sosiaalisesta mediasta joku raivoama teksti ja tekee siitä uutisen, että yhtäkkiä ei saakaan viskisanaa käyttää tai yhtäkkiä ei saakaan cocktail-sanaa käyttää ja sit siitä tulee uutinen viikonlopun ajaksi ja et cetera, et cetera, et cetera. Niin en mä nyt oikein tiedä, että onko se sosiaalinen media enää sosiaalinen media vai kun sitä käytetään tiedonlähteenä. Jokaisella toimittajalla pitäisi olla jonkin tasoinen lähdekritiikki, että pikkasen tsekkaisi niinku asioiden oikea totuuden ennen kuin ne tekee siitä ton uutisen, mutta se nyt ei ollut tämän videon aihe, se oli negatiivisuus. Eli minuun on kohdistunut todella paljon negatiivista palautetta videoiden ja näiden takia. En tiedä, ehkä ei ole ihan ihmisille mennyt perille se pohjimmainen idea, minkä takia mä dokumentoin omaa elämääni sen sijaan, että en tiedä. Vaikea sitä miettiä ja spekuloida tässä vaiheessa, mutta mä olen todennut sen todella hyväksi, täältä nyt ei näe yhtään mitään, todella hyväksi asiaksi poistaa elämästä negatiiviset ihmiset. Eli siis nyt mä en puhu mitään palkkamurhaavista, vaan siis sä et kaipaa elämääs ihmisiä, jotka jarruttaa. On semmosia ihmisiä, joiden niinku elämän tehtävänä on jarruttaa, on kitistä, valittaa, koittaa ajaa omaa etujaan läpitte. Sä et tee niillä ihmisillä yhtään mitään. Sinä olet sinä, minä olen minä, me tehdään omia juttujamme. Jos mua ei kiinnosta sun tekemiset, niin mä en seuraa sua. That's it. Toivottavasti, jos sua ei kiinnosta mitä mä teen, niin silloin älä seuraa. Mene pois. Hus. Unsubscribea. Hei hei. En mä kaipaa semmosia ihmisiä elämään, jotka jatkuvasti koittaa dissata tai mollata. Mut hei, sitä on nykypäivä. Jengi sanoo, että se on julkisuuden tuomaa niinku palautetta. No okei, se voi olla osa sitäkin, mutta tää negatiivisuus nostaa sosiaalisessa mediassa ja näiden formaattien kautta Instagram, Twitter, Facebook, YouTube nostaa ihan järkyttävästi päätään. Ja se pääsee niinku suuremmalle huomiolle ihmisessä, mikä muu tahansa palaute. Se pääsee ihon alle. Siihen pitää oppia, että se ei pääsi. Se kestää aika kauan. Mulla se kesti joku 1,5 vuotta, 2 vuotta. Tällä hetkellä mua voisi vähempääkään kiinnostaa, mitä joku kirjoittaa sinne negatiivista. Kirjoittakaa, laittakaa thumbs downi tälle videolle. Kaikki laittakaa thumbs downi tälle videolle. Ja kirjoittakaa jotain kamalaa. Puhukaa suunne puhtaaksi. Antaa tulla. Ei mua ei haittaa yhtään, vaikka te kirjoitatte negatiivisesti. Koska mä olen oppinut sulkemaan sen bullshitin pois. Se ei välttämättä oo aina bullshittia, on rakentavaakin palautetta, mutta se millä tavalla ihmiset se kertoo eteenpäin, niin se ei tuu rakentavasti. Se tulee paskaa tai jotain vastaavaa. Mutta palatakseni siis negatiivisuuteen. Jos sä haluut edetä, niin sun täytyy kylmän viileästi poistaa negatiiviset asiat. Elikkä ei välttämättä asiat, vaan myös ihmiset. Facebookissa se onnistuu hyvin helposti estämällä ihmiset. Sitten ne rupeaa kiukuttelemaan siitä, että nyt se otti nokkiinsa, kun nyt sitä varmaan itkuttaa ja siellä kun se esti mut. Ja voi itku vonku. Päinvastoin mä en jaksa. On semmosia henkilöitä, joiden elämää ei vaan kiinnosta. Niin sitten ne tulee tunkee päätään jokaiseen paikkaan, niin mä estän ne pois, niin mun ei tarvitse katsella se, mikä on poissa silmestäni ja poissa mielestä. Jossakin vaiheessa on muuten tosi paljon käynyt semmosia ihmisiä, jotka on ollut niinku koviakin heittereitä ja kirjoittanut sitä sun tätä. Sitten nähnyt kasvotusten ja pam! Viittisit sä ottaa estot pois? Ei se nyt, se oli vaan semmonen läppäs, että silloin oli vähän huono juttu ja oli sitä ja tätä. Siis
Anteeksi pyytäminen on fine. Se on tosi, tosi, tosi harvinaista nykypäivänä. Mä nyt sanoin ehkä vähän negatiivisesti ton äskeisen asian, mutta se on todella hienoa, että joku tulee ja sanoo niinku suus puhtaaksi. Se kertoo oikeesti, että sori. Silloin ei ollut hyvä päivä, että se meni vähän reisille. Kokeillaanko uudestaan tyhjältä pöydältä. Ja mä olen ihan avoin sille. Toki on semmosia henkilöitä, joille se ei vaan auta. Ne on jotenkin keskittyneet siihen. Joskus aikaisemmin mä puhuin videossa, että stop focusing on dumb shit. Elikkä lakkaa keskittymästä tyhmiin asioihin. Niin ne elää siellä omassa pienessä hauskassa sisäpiirielämässään. Eikä hiffaa tätä kaikkea, mitä täällä ympärillä tapahtuu ja mitä mä koitan videoiden avulla välittää. Ne näkee vaan sen pienen jäävuoren huipun. Ne ei ole seurannut mun kanavaa. Ne on ehkä seurannut mun kanavaa, mutta ne ei ole seurannut mun sisältöä viimeisen 5 vuoden ajalta, mihin suuntaan tää on menossa. Niin se on tosi vaikea semmoselle ihmiselle lähteä selittää sitten, että no mä estin sun nyt sen takia, että sori, mä en vaan kaipaa semmoista asiaa elämään, niin että ei kaikkia voi miellyttää valitettavasti. Joten tää video jää ehkä nyt vähän lyhkäiseksi, mutta tän videon ideana on poistakaa negatiivisuus. Sä et välttämättä kaikkea pysty sitä itse tekemään, mutta sä pystyt poistamaan semmoset jarruttavat tekijät, jarruttavat tekijät. Ne on ihan negatiivisuus jarruttaa ja se on jarruttava tekijä ja se pistää ajattelemaan, että mitä jos, uskallaks mä nyt julkaista tätä videoa, koska sit tästä voi tulla niin kuin joku sanoo jotain pahaa tai jotain vastaavaa, niin ei. Dokumentoi, älä luo, vaan dokumentoi ja poista negatiivisuus elämästäsi. Negatiiviset ihmiset, jos se on aika raakaa, jos sulla on vaikka joku sukulainen, joka sanoo, että se mitä sä teet on paskaa, se on ihan turhaa, sä et tule ikinä onnistumaan tossa, mitä sä tuhlaat elämääsi tohon. Siinä tapauksessa sä rupeat miettimään, että okei, mä tykkään tehdä tätä, tästä ei saa rahaa, mutta tää on mukavaa tehdä, tää on harrastus, mitä mä teen, ja tää on mielenterveyden kannalta tosi tärkeä sen sijaan, että mä käyttäisin koko elämäni vaikka johonkin tekemällä 3 duunia päivittäin ja saamalla, no ehkä enemmän rahaa, mutta se, että onko se sitten kivaa, onko se elämää, se semmonen oravan pyörässä juoksentelu. Vai haluatko sä alkaa elämää, omaa elämää, tehdä just sitä, mitä haluat ja niin poispäin. Niin siinä vaiheessa yksi tämmönen henkilö on mun elämässäni ja niin mä oon vaan todennut, että antaa tulla tosta sisään, tosta ulos. Hänellä on mielipiteensä, mä arvostan jokaisen mielipiteitä, mutta mun ei tarvitse niinku nähdä vaivaa miellyttäkseen häntä, koska hän ei ymmärrä sitä, mitä mä nyt tällä hetkellä teen ja koen elämässäni ja kuinka paljon tämän ylläpitämiseen vaatii aikaa ja vaivaa. Ja mä en sanois, että se olisi aikaa ja vaivaa, koska mä tykkään tehdä sitä. Jos sä tykkäät jotain tehdä ja siitä saa vielä jotain rahaa takaisinpäin, niin se on niin suuri win-win situation, ettei mitään rajaa. Se on unelmajobi, jossa saat rahaa siitä, mitä sä tykkäät tehdä. Eikö? Rikastuuko sillä? Ei. Ei välttämättä. Voi sillä rikastuakin. Jos oikein hyvin pelaa korttinsa ja menestyy. Mutta niin. Tämän videon aiheena poistakaa negatiivisuus, negatiiviset ihmiset elämästä. Kokeilkaa sitä. Ei tarvitse olla kauaa. Ihminen pärjää ilman toista ihmistä 1-2 kuukautta. Ihan fine. Tehkää semmonen vaikka tavoite, että tämä video tulee julki varmaan siinä joskus marras, joulu, tammi kuun kohdalla, niin tehdään vaikka semmonen ensi vuoden tavoite, että estetään semmoset ihmiset elämästä vaikka koko tammikuun ajaksi, jotka on ollut negatiivisia ja jolta tulee aina negatiivista palautetta, aina negatiivista kommenttia. Ja kokeilkaa, miltä se tuntuu sitten helmikuussa. Ottakaa itsestänne video, mistä te kerrotte, että kuinka paljon se ottaa päähän, kun se tyyppi tekee sitä ja tätä. Ja sitten estätte sen kuukaudeksi ja kuukauden päästä sitten teette uuden videon samasta aiheesta. Mitä se vaikutti teidän elämään? Poistakaa negatiivisuus. Ollaan kaikki positiivisia, koska tässä maailmassa on ihan liikaa negatiivista asiaa. Maailmanpolitiikka, rikokset, sota, kaikki ihmiset pakenee sotia pitkin Eurooppaa, siellä on vihaa, heissä on vihaa, tänne tulee vihaa, kun kaikki maahan muuttaa ja
älkää tulko tänne, kyllä pakkanen porsaa kotiin takaisin ajaa. Mutta positiivisuutta sitten taas ei oo. Elikkä ollaan positiivisia, poistetaan negatiivisuus elämästä ja katsotaan mihin se johtaa. Voi olla, että tulee aika pitkälti paljon parempi elämä. Nähdään seuraavassa videossa. Se on morjestaan.